jälkeen ollaan taas suomeksi. Ja saatte vapaasti ylistää Herraa ja nostaako kaikki vielä ainakin ylös kunnioituksena meidän taivaaseen. Kiitetään Jumalaa siitä, että me saadaan tänään ylistää häntä. Jóvenes, niños, adultos, ancianos, lo que sea, pero alabando el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Nuoret, lapset, vanhat. Él es el centro de la reunión del día de hoy. Kiitän siitä, että me saadaan ylistää häntä ja hän on koko kokouksen keskipiste. Nos reunimos porque queremos darle la gloria a él. Me saadaan kokoontua, koska me halutaan antaa hänelle kunniaa. No hay otro motivo del cual estemos el día de hoy acá. Eikä ole muuta syytä, miksi me oltaisiin täällä tänään. Sino el de adorar a nuestro Dios. Vaan, koska me halutaan palvoa meidän Jumala. Amén. Thank you.